Tänään oli alkuperäinen suunnitelma käydä Jyväskylästä Hallissa kuorenvedellä, mutta keli näytti siellä etelässä verran sateiselta, että peruttiin se suunnitelma ja käännettiin takaisinpäin ja käytiin laskussa Pieksämäellä. Vähän reilu tunnin lento. Mukava tasainen keli. Haittaa, haittaako tuo vaikka tuo näyttötammu? Tai pimeenee vähän. Mitä ne haluaa? Mitä ne haluaa? Ei, kun pitää.
yritetään ilmoitella aina, kun on tällä alueella, niin ei törmäile. Ja meneekö tässä matkustajia? Tuolta menee joku kone tuolta pohjoisen puolelta ohi 10 minuutin päästä. Roppo lomeen, kun mä yritän sen jatkaa. Jaa tämä. Ollaan kyllä korkeilta. Aika paljon kappeempi kuin Jyväskylän rata. Oho. Oot sä lähtenyt sitä kapeata rataa? Alapuolella on lähtenyt. Kukaan täällä etes kääntöpaikka, ei täällä oo. Ei. Ihan turhaa. Menin tuonne. Tässä. Roppalo on